Visit Helsinki tarjoaa matkailijalle paljon inspiraatiota ja informaatiota Helsingin kokemiseen, oli sitten kotimainen tai kansainvälinen matkailija. Ja luonnollisesti hoidetaan myös Helsingin kaupungin matkailuneuvontaa. Helsinki on erittäin monipuolinen kaupunki. Eri vuodenajat tarjoavat hyvin erilaista koettavaa ja oikeastaan sanotaanko, että Helsingin vahvuuksiin kiteytyy kyllä kaupungin laaja design-tarjonta, kupliva ruokakulttuuri ja erityisesti nyt urbaanit ilmiöt, joita viime vuosina on lähtenyt nousemaan esille. Hotellin sijainti Boulevardilla on erinomainen matkailijan näkökulmasta. Toimivat yhteydet, joukkoliikenneyhteydet, samoin erilainen ruokakulttuuri, ravintola, kahvilatarjonta on helposti ihan hotellin läheisyydessä. Urbaani luonto, meri, joka ympäröi koko Helsinkiä, on ihan kivenneheiton päässä ja mikä parasta, niin hotelli sijaitsee designkorttelin sisällä. Omia suosikkeja Punavuoressa on tosi paljon ja itse asiassa erilaiset kivijalkamyymälät ja kahvilatarjonta, kuten Kakkugalleria, Kakkubuffet, ovat ihan omia suosikkeja.